Näiden viimeisten arvioiden mukaan Nokia on markkina-arvoltaan Euroopan suurin yhtiö ja maailmanlaajuisestikin 10. suurin. Voiko Nokian pääjohtaja enää oikeastaan tämän enempää menestystä toivoa? No, ei varmasti, koska tämäkin on jo ylittänyt monet odotukset, mutta kyllä kai elävän mieli aina eteenpäin ja musta tuntuu, että meillä joukkojen keskuudessa on sellainen tunne, että me pystymme ainakin vastaavaan ja ehkä jopa vielä hivenen parempaan. Mutta huipulla tuulee ja rahamarkkinat ovat aina arvaamattomat kuin luonnonvoimat. Meneekö koskaan yöunet? No, mä olen kyllä hyvin nukkuvaa sorttia ja en herää öisin, mutta toki markkinoiden paine on realiteetti ja se on sellainen tekijä, joka vaikuttaa siihen tapaan, jolla ajatellaan. Kyllä se tuntuu, se on selvä. Jos pääjohtaja tässä myöntäisi, että kyllä unettomia öitä on usein, niin olisiko se uhkaava signaali sinne markkinoille päin? Voiko sellaista edes sanoa ääneen? Varmasti se voisi sanoa, koska eri ihmiset nukkuvat eri lailla, jolloin varmasti siitä osattaisiin nähdä inhimillinen puoli, eikä ryhdyttäisi nyt ihan mahdottomuuksia spekuloimaan. Talouslehti Business Week teki teistä vuosi sitten seuraavanlaisen luonneanalyysin. Lehti kirjoitti näin. Ollila on hyvin kilpailuhenkinen ihminen. Kun tulee aika pelata kovilla, Ollila on äärimmäisyyksien mies, tulta ja jäätä. Tunnistatteko itsenne tästä analyysistä? Joskus olen ollut havaitsevina niin sellaista, että kun tilanne on oikein vaativa ja on vähän hankalakin paikka, niin energiaa löytyy ylimääräinen annos ja se tuntuu ikään kuin paljon haasteellisemmalta kuin sellainen tavallinen työpäivä. Eli olette parhaimmillanne aina silloin, kun vihollinen hyökkää? No eikö se ole aika suomalainenkin piirre? Ja kyllä musta tuntuu, että tämmöinen hieman altavastaajan tilanne, joko niin, että se on luotu sellainen tilanne tai sitten, että se on todellinen kovan paikan edessä oleminen, niin se saa kyllä ainakin minussa jotain erilaista ja uutta esiin. Räjähtääkö painekattila koskaan? Tuleeko raivostuttua? Varmasti joskus. Ei kai olisi kovin inhimillistä se, ettei olisi sellaisia emotioita, ettei se joskus kiehättäisi yli, mutta onneksi mielestäni kovin harvoin ja varmasti myöskin sellaisissa olosuhteissa, jonne ne inhimillisesti kuuluvatkin. Nopea äly, ahkeruus, kova itsekuri ja voisiko sanoa hirmuinen voiton tahto. Siinäkö menestyksen salaisuus teidän kohdallanne? No kyllä tämä sanapari luterilainen työetiikka jollain lailla kuvaa sitä tapaa, jolla mielestäni elämään suhtaudun. Eli siis työn kunnioitus on kova? Kyllä. Mä olen lapsuudessani ja kouluaikanani havainnut, että lopulta sitten kuitenkin, vaikka jollain olisi hyvä arpaonni, niin työn hedelmät kuitenkin ovat ne, jotka merkitsevät. Ne tuo itselleen parhaan tyydytyksen ja myöskin ympäristössä muiden ihmisten kanssa toimiessa ovat paras tae sille, että on mukava lähteä seuraavanakin päivänä töihin. Eli tietty puritaanisuus, olisiko se sitä? No vähän sitäkin. Onko teillä muuten yhtään ainutta inhimillistä heikkoutta? No ihan taatusti. Mä olen vähän kärsimätön ihminen ja tuloksia halutaan sekä itseltä että vähän muiltakin. Joskus turhan nopeasti. Ja olen kuitenkin ehkä vähän vetäytyvä, että en ole se ensimmäinen, joka lähtee porukan mukana
uuteen tai hankalaan tilanteeseen tai mihin tahansa, vaan mieluummin vähän pohdiskelen ja vetäydyn ennen kuin lähdetään liikkeelle. Mutta sitten kun mennään, niin sitten myöskin mennään. Te olette kevästä lähtien ollut sekä yhtiön pääjohtaja että hallituksen puheenjohtaja. Eikö valta tee jollain tavalla ihmisen yksinäiseksi, kun ei ole ehkä enää ketään siellä ylempänä? No se on totta, että organisaation vetäjänä ihminen on paljon yksinäisempi kuin mitä ikinä olisi voinut kuvitella ennen kuin silloin vuonna 1992 tuli valituksi Nokian toimitusjohtajaksi. Ja silloin kyllä havaitsin, ja tämä johtui myöskin silloisen esimieheni johtamistyylistä, että jouduin todella tekemään paljon yksin päätöksiä. Ja mitä tulee taas tämänhetkiseen tilanteeseen, niin kyllähän se valvonta, jota markkinat toteuttavat joka päivä, niin kyllä se luo sellaisen paineen, että tuntuu, että niitä esimiehiä on ihan liian kanssa. Mutta valtahan tuo aina mukanaan joukon liehittelijöitä ja ihmisiä, jotka haluavat olla mielin kielin. Entäs ne hetket, jolloin oikeasti kritiikki olisi tarpeen, niin löytyykö enää ketään sellaista, joka ihan suoraan uskaltaisi sanoa, että nyt on pääjohtaja tehnyt pahemmanlaatuisen virheen? No niitä löytyy ihan. Löytyykö tänäkin päivänä jo puhuimme aamulla suurin piirtein näillä sanoilla. Ja myöskin kotiväki kyllä pitää jalat maassa. Sieltä löytyy kritiikkiä ja oikeanlaista asennetta. Mutta se kunnioitus ei ole muuttunut niin suureksi siellä alamaisten keskuudessa, että he eivät enää uskaltaisi sanoa asioita sellaisena kuin itse ne näkevät. Toki tämä on oma riski. Se on selvä. Haaveiliko vaasalainen luontokerholainen Jorma Ollila niitä kotkanpesiä tutkiskellessaan koskaan olevansa eräänä päivänä yritysjohtajana maailman huipulla? No ei todellakaan. Se ei ollut minkäänlainen haave pienelle pojalle? Ei todellakaan. Mun vaimoni on aina muistuttanut minua, että kun joskus ensimmäisenä kuukausina, kun seurustelimme, niin olin sanonut hänelle, että teollisuuteen en ainakaan koskaan mene. Jollain tavalla se tuntui kovin kaukaiselta. Tuo luontokerhoharrastus on sinänsä kiinnostava. Eli ajatus kulkee suunnilleen niin, että jäikö siitä minkäänlaisia jälkiä? Jos tämmöisen jakson viettää jonkun asian parissa, niin siitä jää selkeä jälki. Ja kyllä se, että olin vuosikaudet aktiivinen luonnonharrastaja, muistan hyvin, kuinka vuonna 1964 luin Rachel Carsonin Äänettömän kevään, ja se teki järisyttävän vaikutuksen. Siitä jäi niin kuin voimakas kuva siitä, että maapallo on rajallinen paikka monessa suhteessa. Teknologian murros on saanut aikaan suuria edistysaskeleita, mutta tietysti luonnon mekanismit on aika lahjomattomia ja siellä on tiettyjä lainalaisuuksia, jotka tulee ottaa huomioon, kun ihmiskunta miettii sitä, että mihin meillä on varaa. Teidän isänne oli myöskin insinööri ja hän oli Finlaysonin Vaasan tehtailla kunnossapitopäällikkönä. Oliko hän tämmöinen perinteinen autoritäärinen isä, joka patisti poikaansa menestykseen sekä koulussa että elämässä? No ei suinkaan. Ei suinkaan voi nähdäkseni näin sanoa, vaan pikemminkin kotona oli ilmapiiri, jossa rohkaistiin lukemaan, luettiin paljon ja rohkaistiin nimenomaan ymmärtämään koulutuksen merkitys. Molemmat vanhempani olivat hyvin vaatimattomista lähtökohdista kouluttautuneet, olivat sukunsa ensimmäisiä ylioppilaita ja heille koulutus oli jonkunlainen itsestäänselvyys. Se oli tapa, jolla luodaan parempi elämä. Ja tämän tyyppinen asenne oli olemassa. Ei menestys ollut sana, jota meillä olisi käytetty kotona. Mutta velvollisuuden tunto, rehellisyys, tämän tyyppiset asiat olivat hyvin voimakkaina. Ja liittyy tietysti pohjalaiseen perusluonteeseen. Mutta menestys sinänsä en muista sanaa.
Entäs äitinne? Hän oli kotirouva ja hoiti 5 lasta kotona. Oliko hän teidän elämänne tärkein henkilö, näin jälkikäteen ajatellen? No kyllä kai voi sanoa niin, että molemmat vanhempani ovat ikään kuin minulle sankareita siinä mielessä, että he olivat tyypillisiä sodan jälkeisen jälleenrakennuksen edustajia. Eli isäni oli sodassa, äitini oli samaan aikaan siinä iässä, että jäi kotirintamalle tekemään peltotöitä ja menivät sitten kukin tahoilleen kouluttautumaan sodan jälkeen ja perustivat perheen ja siitä syntyi sitten nykymitalla mitattuna suurperhe. Mutta oliko jotain erityistä, mitä hän pojallensa yritti päntätä päähän? No kyllä se lähti rehellisyydestä, velvollisuuden tunnosta. Perusasioita. Tee se, minkä koet oikeaksi, oli se ohjenuora. Äitinne kuoli pari vuotta sitten. Oliko se kova paikka? Mä uskoisin, että suomalaiselle miehelle äiti, joka on ollut kotona, se on meille kaikille hyvin tärkeä henkilö ja kyllä se tietysti on iso muutos, iso asia. Oliko se sellainen hetki, jolloin tämä bisneselämä, se jatkuva kilpailu markkinoilla muuttui hetkellisesti toisarvoiseksi? No uskoakseni vähän pidemmäksikin aikaa. On paljon vaikeampi pitää puhetta äidin hautajaisissa kuin mitään muuta puhetta. Ja se tietysti nostattaa aivan toisenlaisen perspektiivin ja aivan toiset asiat mieleen, jotka on tietysti jää paljon pysyvämminkin elämään. Esimerkiksi sen, että mitään maallista ei mukanansa hautaan saa kukaan. Juuri niin. Teidän äitinne ehti nähdä myös nämä menestyksen hetket ja menestyksen vuodet. Varoittiko hän koskaan niistä vaaroista, mitä menestys tuo tullakseen? No, pohjalaiseen luonteeseenhan kuuluu tietynlainen vetäytyväisyys ja vaikka siihen kuuluu myöskin oman arvon tunto, niin myöskin vaatimattomuus. Ja kyllä nämä asiat toki olivat puheena tässä matkan varrella. Että älä ylpisty, poika. Kyllä. Jäitä hattuun, poika. Suurin piirtein. Otitteko te onkeen nämä äidin neuvot? Toivottavasti jotain jää. Nuorena lukiolaispoikana pääsitte stipendirahoilla Walesiin, Britanniaan opiskelemaan. Mitä se elämä siellä näiden kansainvälisten neropattien keskuudessa opetti? Mä uskoisin, että se opetti kuitenkin sen, että jokainen, joka siellä menestyi, niin yllättäen pärjäsikin enemmän sillä omalla työllään ja ahkeruudellaan kuin sillä, että olisi saanut jonkunlaisen potin jossain arpajaisissa. Eli yllättäen kaikkein fiksuimmat ja parhaiten pärjänneet, ne olivatkin ahkerempia, ne olivat sosiaalisempia, ne kiinnittivät huomiota toisiin ihmisiin. Ja huomasin myöskin, että hetkinen, että tässähän pärjää suomalainenkin. Eihän tämä ole sen kummempaa. Itsetunto nousi kohisten? No se nousi kyllä siinä matkan varrella pikkuhiljaa näiden havaintojen myötä. Tässä samassa opinahjossa törmäsitte toisen maanmiehenne, eli Pentti Kouriin. Ja hänen kanssa tiet ovat ilmeisesti risteilleet monta kertaa elämässä. Saattaa olla, että joskus ovat suksetkin menneet ristiin. Mutta onko tämä vanhan nuoruuden ystävyys edelleen voimissaan? No nyt viime aikoina olemme olleet kovin vähän yhteydessä ja tekemisissä viime vuosien aikana. Mutta 70-luvulla jonkin verran ja satunnaisesti 80-luvullakin Pentti on ehkä vähän räiskyvämpi ja etsii vähän epätavallisempia reittejä, joilla ilmaisee itseään ja joilla purkaa energiansa. Ja vielä kovempia riskejä kenties. No ihan varmasti.
Kouri on jossain yhteydessä väittänyt, että se oli hänen ansiotaan, että teidät kutsuttiin Nokiaan. Niin on muutama muukin. Eli sitä kunniaa ette hänelle nyt tässä yhteydessä suo. No suoraan sanoen en ihan tarkkaan tiedä. Te olette itse istunut omien lastenne koulujen johtokunnissa. Oletteko sitä mieltä, että lahjakkaat lapset pitäisi panna jo hyvin pienenä esimerkiksi älykkyystesteihin, jotta jyvät erotettaisiin akanoista, jotta nähtäisi se kyky, jota sitten kehittää? Mä en ole ollut koskaan mikään älykkyystestien suosija. En tietääkseni ole koskaan sellaiseen joutunut. Olen pyrkinyt karttamaan, koska minusta ne eivät kerro juuri mitään. Koska en ole, tietääkseni ei ole olemassa mitään rekordia. Ja hyvä niin, koska en usko, että niin lastentarha-iässä kuin ala-asteella kuin vähän ylempänäkään nyt niin hirveästi olisi hyötyä siitä, että identifioidaan jotain aivan erityisiä lahjakkuuksia. Ne kyllä löytyvät koulun piiristä. On vain opettajien pystyttävä sitten hieman tukemaan myös sitä erikoislahjakkuutta sen hyvän perussivistyksen lisäksi, joka on koulun tehtävänä antaa. Eikö tällainen tehokkuusajattelu, myös ajatus siitä, että täytyy hankkia mahdollisimman aikaisessa vaiheessa hyvät pääomat elämää varten, niin eikö tämä ajatusmaailma ole lyönyt läpi aika hyvin sekä kouluissa että lasten vanhempien keskuudessa? No se on jonkun verran Suomessa kansainvälisten esimerkkien, jotka tulee lähinnä Japanista ja USAsta, jotka ovat hyvin kilpailuhenkisiä yhteiskuntia koulujen joka asteelta lähtien. Suomeen on jonkun verran otettu vaikutteita. En nyt pidä niin hirveän hyvänä tätä kehitystä, vaan olen kyllä tämän eurooppalaisen yleissivistävän koulutuksen kannattaja. Kyllä me ehdimme pitää huolta sitten näistä lahjakkuuksista ilman, että jo 10-vuotiaasta tiedetään aina joka luokalla, kuka on 1, 2, 3 missäkin. Ei se ole hyvä suuntaus. Toisaalta tässä elävässä elämässä nopeat voittavat kieltämättä hitaat. Eikö se ole ihan fiksua opettaa se lapsille jo hyvissä ajoin, että tällaista elämää on? No ei liian aikaisin. Minkälaiset yhteydet ihan käytännössä teillä on Suomen poliittiseen ykkösjohtoon? Oletteko esimerkiksi puhelimitse harva se viikko yhteydessä pääministeri Lipposeen? En joka viikko, mutta säännöllisesti ja silloin kun on asiaa puolin ja toisin. Onko valtiosalaisuus se, mitä Lipposen kanssa puhutte? Saako siitä tässä julkisuudessa kertoa? Siinä ei ole mitään todellakaan yllättävää tai ennakoimatonta. Me puhumme yleensä vähän Nokian asioista, enemmän Suomen taloudesta ja jonkin verran myöskin politiikasta ja työmarkkinapolitiikasta, mutta aika vähän. Hyvin paljon Euroopan taloudesta ja Euroopan trendeistä ja luonnollisesti kaikesta ihan päivittäisistä kiinnostavista asioista, mikä liittyy se sitten perheeseen tai muuhun. Nokia työllistää Suomessa noin 25 000 ihmistä ja sitten tämä välillinen työllistämisvaikutus on vielä luku sinänsä. Voiko oikeastaan Suomen poliittinen eliitti muuta tehdäkään kuin kuunnella ja kysyä isännän ääntä? Oletteko te nykyisin isäntä talossa? En ole havainnut sellaista suhtautumista. Mutta eikö nyt realistisesti ajatellen ole kuitenkin totta se, että jos Nokialle syystä tai toisesta, mitä emme tietenkään kukaan toivo, niin kävisi huonosti, tulisi joku katastrofi tai se siirtyy sitten pois Suomesta, niin olisiko se myös Suomen valtiolle sellainen menetys, että siinä kansantalous joutuisi vararikkoon? No ei varmasti vararikkoon. Se on ihan selvä. Me olemme kuitenkin vain yksi yritys muiden joukossa, vähän isomman puoleinen kyllä. Mutta toki isolla yrityksellä on jonkun verran erilaiset toiveet ja tietysti Nokian koko aiheuttaa sen, että on varmasti syytä keskustella aika pitkään ja vakavasti, jos tulee esimerkiksi joku
iso muutos, johon tässä viitattiin. Mutta en nyt näe, että se olisi sen enempää mörkö kuin mikään ongelmakaan poliitikoille, sellainen mahdollisuus. Toisaalta se, että oltaisiin kovin riippuvaisia yhdestä yrityksestä, niin kyllä se on epätervettä. Me emme sitä halua. Se luo vääränlaisen tasapainon tai epätasapainon paremminkin. Ja meidän toive ei ole se, että Suomessa koettaisiin liian suurta riippuvuutta. Se ei, perspektiivi hämärtyy. Mielenkiintoinen yksityiskohta sieltä 70-luvun opiskeluvuosilta on se, että pääministeri Lipponenhan kuului muun muassa näihin EEC-vapaakauppasopimuksen vastustajiin ja moni muukin itse asiassa näistä nykyisistäkin ministereistä. Miten se oli teidän laitanne? Niin, minä tutustuin Erkki Liikaseen ja Paavo Lipposeen 70-luvulla, niin kuin moniin muihinkin. Syllin eli Suomen ylioppilaskunnanliiton puheenjohtajana. Sitä kautta juuri. Itse olen vapaakauppasopimuksen kannattaja ja ehkä silloin kysymyksiä aseteltiin tällä ylipolitisoituneella 70-luvulla hieman toisella tavalla. Osallistuitteko te itse näinä opiskelijaradikalismin vuosina mielenosoituksiin, esimerkiksi Vietnamin sotaa tai Chilen sotilasvallankaappausta vastaan? Käsi sydämelle. En ollut missään näissä mielenosoituksissa. Ei koskaan plakaatti kädessä kadulla? En ollut. Se oli aika poikkeuksellista sen ajan ilmapiirissä. No jos ajatellaan, että silloin oli Suomessa 70 000 opiskelijaa, kun minä opiskelin korkeakouluissa, niin parhaimmillaan niistä kai oli liikkeellä 5-10 000 isossakaan mielenosoituksessa. Joten ei se nyt niin tavatonta ole ollut, että olisin kuulunut siihen 90%, joka ei ollut mielenosoituksessa. Löytyykö teiltä yhtään sympatiaa näitä nuoria mielenosoittajia kohtaan, jotka esimerkiksi äskettäin Yhdysvalloissa ankarasti protestoivat kaduilla tätä maailman vapaakauppajärjestöä WTO:ta vastaan? Minusta tuntuu, että se sympatia on luonnollisesti näitä väkivaltajoukkoja kohtaan aika vähäinen, mutta myöskin ehkä nämä argumentit ovat hieman omituisia, joita meillä mielenosoittajilla on ollut, koska on täysin yksiselitteinen ja kansantaloustieteen perustotuus, että maailmankaupan vapauttaminen on luonut merkittävän määrän varallisuutta meidän sodan jälkeiseen maailmaan. Ja näin se tulisi luomaan myöskin jatkossa. Mutta toisaalta ketä muuta vastaan esimerkiksi amerikkalainen ammattiyhdistysliike voisi osoittaa mieltänsä kuin monikansallisia yhtiöitä vastaan, koska onhan totta myös se, että Yhdysvalloista on paljon työpaikkoja siirtynyt niin sanottuihin halvempiin työvoimakustannuksiltaan halvempiin maihin. Eli työttömyys on myös yksi seuraus, mikä on ollut tästä maailman kaupan synnystä. Se, että näitä ongelmia syntyy tämän rajun rakennemuutoksen seurauksena, niin se aiheuttaa valtavan määrän ahdistusta ja sitä kohtaan kyllä tunnen sympatiaa. Tämä maailman talousjärjestelmän tilannehan tällä hetkellä on se, että se aiheuttaa aivan ennenkuulumatonta rakennemuutosta kaikissa maissa, niin kehittyneissä kuin kehitysmaissakin. Vauhti on aika kova. Me olemme sen Suomessa nähneet 90-luvulla. Ja kyllä tämä askarruttaa. Mä tunnen suurta sympatiaa kaikkia niitä kohtaa, jotka toteavat, että hetkinen, vauhti on aika kova. Miten me tästä selviämme? Eikä voitaisi pärjätä hieman pienemmällä vauhdilla. Minusta se on hyvin ymmärrettävä tunne. Mutta voitaisiko pärjätä vähän hitaammalla vauhdilla? Voiko sitä vauhtia ylipäänsä kukaan säädellä? Minusta tuntuu, että sen sääteleminen on aika vaikeaa. Se etenee kuin luonnonvoima. Se etenee hieman niin kuin luonnonvoima. Mutta tämä George Soros, keinottelijoiden kuningas, jos näin voisi sanoa, hän väittää kirjassaan Kansainvälisen kapitalismin kriisi, että poliitikoille ei oikeastaan tässä vapaassa markkinataloudessa ole jäänyt enää muuta kuin semmoinen myötäilijän rooli. Onko tässä väitteessä ainakin puolet totta? No George Soros, kun mainitaan, niin täytyy aina muistaa, että hän kirjoitti tämän viimeisen kirjansa, josta tämä teema löytyy pian sen jälkeen, kun hän oli menettänyt
noin 2 miljardia dollaria eli yli 10 miljardia markkaa Venäjän talouden romahtaessa. Vetäähän se vakavaksi. Kyllä, se vetää vakavaksi, varsinkin kun hän oli odottanut, että poliitikot olisivat huolehtineet siitä, että talousjärjestelmä ei romahda. Ja hän ikään kuin joutui kokemaan sen, että riskit toteutuivat ja poliittisen järjestelmän voima Venäjällä oli hyvin kyseenalainen, heikko, olematon. He eivät pystyneet millään tavalla hallitsemaan niitä voimia, jotka liikuttelivat taloutta. Ja tämä on tausta. Poliitikot ovat sen tilanteen edessä, että heillä on rajallisempi rooli nimenomaan mitä tulee talouselämään. Ja sitä ei paljon pysty säätelemään poliittisin keinoin. Kyllä, näin on. Tämä samainen Soros pohtii kirjassaan sijoittajan etiikkaa tai moraalia. Hän väittää, että jos se on, niin se on erittäin huono, koska jos tavoitteena on voiton maksimointi, niin silloin ei moraali saa haitata sitä toimintaa. Onko tämä tämmöinen ultranaturalistinen, äärimmäinen kuvaus siitä, minkälaiset arvot vallitsevat sijoittajien markkinoilla? No kyllä, tämä on aika äärimmäinen katsantokanta ja ainakin hyvin kansanjoukkoja kosiskeleva tapa ilmaista asia. Toisaalta voisi ajatella, että kokemuksen rintaääni puhuu. Hänhän on itse varmasti toimissaan todennut, että näin tulee parasta tulosta. Hän on menestynyt sijoittaja. Musta tuntuu, että tämmöinen yleistys ei ole aivan kuitenkaan kohdallaan siinä mielessä, että ne koostuvat kuitenkin tavallisista ihmisistä, ne päätöksentekijät. Ja motiivit ovat hyvin monenlaisia. Mutta pääasiassa kai kuitenkin voiton maksimointi. Voiton maksimointi, aikaväli vain vaihtelee. On lyhyemmän ja pidemmän aikavälin ja myös muita kriteerejä tulee kuvaan mukaan. Mutta koska kilpailu on niin armotonta ja sijoittajat äänestävät aina jaloillaan ja nopeasti, niin onko yritysjohtajan oikeastaan tärkein tehtävä pitää nämä anonyymit sijoittajat tyytyväisinä ja tulevaisuuden uskoisina, tai muuten hukka perii koko yrityksen? No luonnollisesti, jos osakkeenomistajat ovat tyytymättömiä, niin se näkyy heti. Se näkyy heti, yritys ei menesty ja vähin mitä tapahtuu on se, että kohta yritysjohto on entinen yritysjohto ja joku muu saa sitten tehtäväkseen yrittää hoitaa paremmin leiviskänsä. Se on selvä. Mutta ovatko nämä sijoittajat jonkunlainen, voisi sanoa, arvaamaton luonnonvoima? Eli kuten nyt ihan tässä viime viikkoinakin on nähty, niin heidän johtopäätöksensä syntyvät uskon ja toivon varassa. Hyvin harvoin ne perustuvat ihan reaalisesti faktoihin. Viime vuosien anekdoottihan väittää, että osakemarkkinoilla 1/3 näkemyksestä perustuu tosiseikkoihin, yrityksen tulokseen ja vastaavaan. 2/3 perustuu mielikuviin ja 1/3 perustuu sitten juoruihin ja muihin vastaaviin varsin arvaamattomiin seikkoihin. Kyllä tässä anekdootissa on jonkin verran perää. Kun te esimerkiksi piditte itse Teksasissa analyytikoille puheen, jossa lupailitte kohtuullista, sanotaan nyt niin, kohtuullista kasvua lähivuosiksi, niin pörssikurssit singahtivat ylöspäin. No, ne oli vain lupauksia kuitenkin, oletuksia. Jos me emme mitään kertoisi, toteaisimme vain, että maailma nyt näyttää aika epävarmalta ja vaikealta, että emme nyt oikein osaa sanoa, miten tässä ensi vuonna mahtaisi käydä. Emmekä, jos me emme osaisi mitenkään kommentoida, niin se olisi jo katastrofi. Pidettäisiin jo aika kummallisena asiana. Ja esitimme vain parhaan näkemyksemme, niin kuin meillä aina joulukuun alussa on ollut tapana, seuraavan vuoden ja seuraavien vuosien tilanteesta niin markkinoiden osalta kuin meidän omasta näkökulmastakin. Ja reaktio oli varsin voimakas. Sellaisiin on syytä tottua.
Ja nykyään kun markkinoilla liikkuu aika huomattavia pääomia, jotka etsii sijoituskohteita, niin heilahtelut saattavat olla aikamoisia, niin kuin nyt kävi. Toisaalta täytyy muistaa se, että myös paniikilla on tapana levitä nopeasti markkinoilla. Ja siitähän meillä on nyt viime vuosiltakin monta hyvää esimerkkiä, esimerkiksi Aasian kriisi. Eli katastrofi lähtee leviämään yhtäkkiä. Nyt eräs näistä George Soroksen, josta äsken keskustelimme, hänen minusta parhaita oivalluksiaan on se, että hän edellisessä kirjassaan totesi, että hän on menestynyt sijoittajana, koska markkinat ovat aina väärässä. Ne ovat joko aina liian negatiivisia tai positiivisia, jompaan kumpaan suuntaan väärässä. Ja sen takia tämä tarjoaa asiansa hyvin oivaltavalle sijoittajalle mahdollisuuden. Ja valitettavasti tällaisissa ylireagoinneissa on juuri kriisin siemen. Mutta Soros tietysti muuten on mainio esimerkki myös ihan yksittäistä keinottelijasta, joka pystyi uhkailemaan jopa koko Britannian kansantaloutta ostamalla puntia ja keinottelemalla punnilla. Eli myöskin se on jännä ajatus, että siellä markkinoilla niiden anonyymien sijoittajien joukossa muutama ihminen saada itse asiassa suuria aikaa, myös katastrofeja, jos he niin haluavat. No se ei tietystikään ole terve piirre. Tämä samainen Soros kirjassaan on kovin huolestunut siitä, että tällaiset markkina-arvot ovat huomaamatta ujuttautuneet myös yhteiskunnassa niille sektoreille, minne ne eivät kuulu. Ja hän mainitsee esimerkiksi koulun, hän mainitsee lääketieteen tai tieteet, miksei taiteetkin yksinä esimerkkeinä alueista, joiden voiton maksimointi ei saisi raakana ulottua. Mitäs mieltä olette? Minusta tuntuu, että tässä kohtaa hän on varsin oikeassa ja on selvää, että markkinatalouden mekanismi ei sovi kaikille elämän alueille. Kulttuurissa sillä on oma roolinsa, mutta se, että se puhtaasti lähtee ohjailemaan kulttuuria, niin ei kai voi olla oikein. Mutta eikö niin tapahdu jo nyt oikeastaan? En usko, että näin tapahtuu, sen enempää kuin ennenkään. Jos katsotaan 1800-lukua, niin teollisuus ja yksityiset toimijat olivat taiteilijoiden mesenaatteja jo silloin. Mitäs se on muuta kuin markkinamekanismin eräänlaista mukanaoloa taiteessa jo silloin. Ei pitkässä juoksussa niin hirveästi asiat ole muuttuneet. Tämä ehkä silloin tällöin unohdetaan. Onko sellainen yhteiskunta, jossa oman edun tavoittelu ja yksilön menestys ja onni ovat etusijalla, niin onko siinä aineksia totalitaariseksi valtioksi, niin kuin Soros aika kärkevästi väittää? Eikö se olisi jonkunlaista paluuta semmoiseen luonnon yhteiskuntaan, jossa vahvat voittavat ja heikot sortuvat elontiellä? Niinpä juuri meidän tulee etsiä jonkinlaista oikeanlaista tasapainoa. Ja kyllä tämä pohjoismainen demokratia ja kansalaisyhteiskunta on aika lähellä hyvää toimintamallia. Ihan oikeasti? Ihan oikeasti. Viime vuosina jopa Suomessa, Yhdysvalloissahan se on ollut jo todellisuutta pitkään, tuloerot ovat lisääntyneet ja kasvaneet eri ihmisryhmien välillä. Onko se uhka yrityselämälle? No tämä on aika hankala asia siinä mielessä, että kun me olemme yritys, joka toimimme Suomesta käsin ja Suomihan on maa, jossa ovat maailman pienimmät tuloerot kehittyneiden maiden joukossa. Ja kuitenkin me elämme sen realiteetin kanssa, että USA on meidän suurin markkina, maa, jossa on toiseksi eniten henkilöstöä. Niin se kulttuuriero on aika huomattava ja me näemme sen joka päivä yhtiön sisällä. Minusta tuntuu, että Suomessa on ehkä liian pitkälle katsottu, että hyvin pitkälle viety tasa-arvo on se, joka lopulta tuottaa hyviä lopputuloksia. On ollut väistämätöntä, että me siirrymme hieman suurempien tuloerojen
tilanteeseen, kun me olemme olleet niin siinä toisessa äärilaidassa. Ja tämä USA:n paine on varsin huomattava. Mutta toisaalta täytyy muistaa, että myös Yhdysvalloissa esimerkiksi vankilat ovat kovin täynnä ja köyhyys on myös erittäin syvää niillä alueilla, joissa ihmiset elävät todellisessa kurjuudessa. Eikö tuloerojen kasvaminen aina aiheuta myös tämmöistä sosiaalista epävakautta? Nyt USAhan edustaa sitä toista äärilaitaa tässä skaalassa, jossa Suomi on yhdessä laidassa ja USA toisessa äärimmäisyydessä, että se vertailukohtana ja kauhukuvana eräinen ongelmineen niin ei ehkä ole ihan se, joka on oltava päällimmäisenä mielessä silloin, jos meillä hieman tuloerot kasvavat. Mutta tekään ette sen tyyppistä yhteiskuntaa halua missään tapauksessa, jossa nämä kärjistyvät, nämä sosiaaliset ongelmat. En toki, olen ollut hyvin tyytyväinen tähän suomalaiseen perusmalliin. Jos tuloerot kasvavat Suomessa entisestään, niin pitääkö Nokian pääjohtajankin hankkia luotiliivit? En usko. Se ei ole mikään tulevaisuuden ennuste, vääjäämätön sellainen. En näe sellaista tulevaisuuden kuvaa. Mutta Amerikassa rikkaiden ihmisten maailma on sitä, että on eristäydyttävä siitä muusta yhteisöstä oman turvallisuuden takia. No, aika harvoissa paikoissa. En ole kyllä kollegoiden kanssa huomannut tämän tyyppistä keskustelua. Ehkä se muuri on siellä niin kaukana, että te ette ole hoksannut sitä. Te olette monimiljonääri. Sanotaan, että raha rauhoittaa. Pitääkö se paikkansa? En ole havainnut muutosta. Ei mitään rauhoittumista näkyisi. Ei mitään muutosta tällä akselilla. No onko raha tärkeä? Niin, se on varmasti hyvin eri ihmisille hyvin erilaisen merkityksen asia. Mutta entä teille itsellenne? Ei se ole tärkeä. En ole koskaan keskustellut Nokiassa esimiesteni kanssa palkasta. Se on aina tullut esimiesteni määräämänä. Ei kyllä elämässä muut asiat ovat ne, jotka määrittelevät motivaation, määrittelevät ikään kuin sen, että mikä saa innostumaan joka aamu. Eli ne luvatut optiot eivät ole se tärkein motivaatio? Eivät suinkaan. Aika moni suomalainen varmasti lukiessaan näistä Nokian optiovoitoista tai sanotaan nyt optioista, joita teillä on ollut mahdollisuus lunastaa joko rahana tai osakkeina, niin varmaan koki sellaista epäoikeudenmukaisuuden tunnetta. Mistä se mahtoi johtua? Oliko se ihan vain perisuomalaista kateutta? Voi olla, että se oli osin sitä, mutta voi olla, että se on myöskin sitä, että meillä ei olla totuttu sen tyyppisiin tuloeroihin kuin jotka ovat vielä paljon kärjekkäämpinä niin Länsi-Euroopassa kuin myöskin erityisesti USAssa ja monissa Aasian maissa. Eikö teitä henkilökohtaisesti tällainen miljoonien markkojen omaisuus, niin eikö se aiheuta niin sanotusti rahahuolia? No ei se ole aiheuttanut huolia, eikä siinä ole paljon uhrattu aikaa sen pohtimiseen. Jos ajattelee juuri näitä markkinoita, joista äsken puhuttiin, niiden epävakautta, niin yhtenä päivänä saattaa menettää 10 miljoonaa vain siksi, että esimerkiksi lunastaa optionsa liian varhain. Sellaista elämä on. Sellaista elämä on. Eikä se mitenkään aiheuta sellaisia suuria puistatuksia tai harmistuksen tunteita? Ei suinkaan. Mikä on teidän omassa elämässänne se kaikista tärkein kannusti, mikä ajaa teitä eteenpäin? Jos ei se ole se raha. Se on yksinkertaisesti tunne siitä, että on tehnyt sen porukan kanssa, jonka kanssa on päättänyt aikanaan töihin ryhtyä, niin oman roolinsa hyvin. Ja että siinä on saanut lopussa sen implisiittisen kiitoksen, sen hiljaisen kiitoksen siitä sekä ehkä joltain ulkopuoleltakin
mutta erityisesti sieltä omalta joukolta. Ihmisillä on hyvin erilainen suhde valtaan ja menestykseen. Jotkut hakevat tällaisia käytännöllisiä asioita, kuten Rolexeja ja Jaguareja ja muita vallan symboleita. Ovatko ne teille tärkeitä? No ne ovat kyllä todella vähäisessä roolissa. En ymmärrä, että mitä jotkun ulkoiset merkit, oli se sitten auto tai joku muu, mitä ne voisivat tuoda lisää ihmisen onnellisuuteen. Ei. Minusta tuntuu, että se arvostus, jota elämässä minä haen, niin se syntyy jostain aivan muualta. Haasteesta. Se syntyy haasteesta ja siitä, että on sen joukon kanssa saanut aikaan. Jos ei ole ongelmia ratkaistaviksi, jos ei ole uusia haasteita voitettaviksi, niin teidän kaltaisenne ihmisen elämä varmaan käy aika ikäväksi ja pitkäveteiseksi. No sitten haetaan haaste. Maailmahan on sitä täynnä. Ja se tekee elämän sitten mielenkiintoiseksi. Että haaste voi löytyä siitä, että rentoutuu jonkun hyvän kirjan parissa ja löytää siitä ideaa, ajatusta joko oman itsensä rauhoittamiseksi tai opiksi otettavaksi. Haaste voi olla myöskin aivan tämän tyyppinen, eikä siihen liitty mitään suorittamista. Mutta väittävät, että te olette yksi niistä harvoista yritysjohtajista, jotka eivät viivy johtajien keskinäisissä juomingeissa esimerkiksi pikkutunneille asti, ettekä myös tiettävästi pelaa golfia. No ensinnäkin niin minusta tuntuu, että nämä aamuun saakka vietetyt kosteat illat, ne ovat käymässä kaikille aika vähäisiksi. Maailma on vaan menossa siihen suuntaan. Mutta totta on, minä viihdyn kotona myöskin. Vaikka työ tarjoaa haasteita, niin mä olen koti-ihminen. Mä viihdyn perheen kanssa. Perhe on tärkeä, minusta se on yhteiskunnan ydin. Se, miten perhe voi, kertoo paljon siitä, miten yhteiskunta voi. Ja olen yrittänyt pitää huolta siitä, että myöskin perhe saa ainakin pienen osan siitä ajasta, joka on mahdollista antaa. Ja viihdyn hyvin huonosti illanistujaisissa. Onko mitään sellaista paikkaa enää maailmassa, missä voisitte tuntea itsenne vain erääksi Jorma Ollilaksi, anonyymiksi ja tuntemattomaksi? Kyllä, toki. Olla ihan rauhassa. Suomessakin kesämökillä onnistuu. Eli se on se teidän piilopirttinne. Kyllä. Se paikka, missä levätään.